eiköhän me jatketa tässä Pällyn puheenvuoron seuraavaksi. Joo, hei kaikki. Mä oon Pälvi Uusitalo ja entisenä ammatti-isännöitsijänä ja nykyisenä pieneläkeläisenä. Kuinka ollakaan on sitten eksynyt tähän eläkkeensaajan asumistuen piiriin. Me kaikki tiedetään, että hallitus on poistamassa eläkkeensaajan asumistuen ja meidät siirretään yleisen asumistuen piiriin. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikkien pienituloisimmilta eläkeläisiltä ollaan viemässä se vihon viimeinen turva, minkä varassa eletään. Tällä hetkellähän tilanne on se, että sanotaan, että kun eläkeläisellä, joka saa eläkkeensaajan asumistukea, asumisen jälkeen jää 450-500 euroa kuukaudessa rahaa, mistä sitten maksella kaikki muut menot. Nyt kun tätä asumistukea leikataan, niin tilanne tulee olemaan se, että asumiskulujen jälkeen rahaa jää 3500 euroa, jos suvin käy. Ja siitä sitten, kun iäkkäimmät ihmiset maksaa palvelumaksunsa ja mahdolliset tarvittavat tukipalvelut, niin eihän sillä tule toimeen kukaan. Siis ei kerta kaikkiaan kukaan. Hallitusohjelma on nyt kirjannut näin, että eläkkeensaajan asumistukilaki kumotaan. Ja Kansaneläkelaitos tekisi päätökset uusista asumistuista, eli näistä yleisistä asumistuista, ensi kesän aikana heinäkuun loppuun mennessä. Tarkoitus on, että sen päätöksen saatuaan ihmisellä olisi 6 kuukauden siirtymäaika, jonka aikana hallitus tarkoittaa, että ihmiset järjestelee elämäntilanteitaan, eli käytännössä yrittää etsiä jostain peräkyliltä mahdollisimman halvan asunnon, jossa sitten asua ja eleillä. Ja maksaa sitten kalliita taksimaksuja, että meinaa päästä kauppaan ja apteekkiin ja terveyskeskukseen ja ylipäätään niin kuin ihmisten ilmoilla. Ja siirtymäajan tarkoitushan on tosiaan turvata ihmisten toimeentuloa. Mutta jos sä tämän siirtymäajan, joka on 10 vuotta, jos sä sen 10 vuoden aikana vaihdat asuun, eli sun liikkumiskyky heikkenee tai haluat muuttaa lähemmäksi lapsia, niin sua rangaistaan sillä, että tämä suojaosuus poistuu kokonaan, eli sä putoat suoraan sitten yleisen asumistuen piiriin. Tai sitten jos rakastua retkahat ja haluat sitten muuttaa jonkun kanssa yhteen asumaan, siinäkin tapauksessa sut tuotetaan yleiselle asumistuelle. Tai sitten, jos kävisi niin hyvä tuuri, että tulot nousisi 400 euroa kuukaudessa, mitä mä en kyllä nykyisellä eläkepolitiikalla oikein pidä niin kuin kauhean todennäköisenä. Lapsia on meistä harvasti enää tekee. Nyt kun lähdetään miettimään hallituksen esitystä tästä uudistuksesta ja sen suojaosuudesta, niin tässähän törmätään jo ihan ensimmäisenä perustuslaki. Meillä on perustuslain mukaan oikeus asua, missä me halutaan. Meillä on oikeus muuttaa. Meillä on oikeus vaihtaa pienempään asuntoon tai isompaan asuntoon tai sellaiseen asuntoon, missä meidän on helpompi liikkua, mistä me päästään helpommin ulos. Mutta niin, nyt siis hallitus on sitä mieltä, että rangaistaan näitä ihmisiä, jotka haluaa muuttaa. Ei kun tönätät siinä homeasunnossa tuomiopäivään saakka, että saat asumistukesi. Eihän se niin voi mennä. Eikä ihmisiä voi rangaista siitä, että jos ne haluaa jonkun kanssa muuttaa yhteen asuntoon. Ei, siis mun mielestä se ei ole oikein. Ja se sotii ihan yhdenvertaisuusperiaatteitakin vastaan. Sitten meidän täytyy ottaa huomioon nämä ihmiset, ketkä eläköityy ensi vuonna ja sen jälkeen. Nämä ihmiset rysähtää suoraan yleiselle asumistuelle, joka saattaa olla ihan reilustikin pienempi. Laskeskelin omia asumistukiani, niin mulla putoo asumistuki noin 130 euroa. Ja sanotaan, että niin, kyllä niin kuin aika pahasti kirpasee budjetissa, eikä ihan vähänkään. Millä oikeudella hallitus niin kun pitää eläkkeensaajia kahdenvertaisina? Toiset on suoraan yleisellä asumistuella,
Toiset saa 10 vuotta asumistukea niin, että sitä ollaan puotettu alkuperäisestä eläkkeensaajan asumistuesta puolelta. Minä en ymmärrä, ja mä olen melko varma, että sitä ei ymmärrä kovin mukaan yhtään mitään. Jos meillä on pariskunta, pieneläkeläispariskunta, jotka molemmat saa eläkkeensaajan asumistukea, ja oletetaan, että tulee tämä 60 suojaosuus. Tätä pariskuntaa ei rokoteta 60, vaan pariskuntaa rokotetaan 120. Sillä perusteella, että eläkkeensaajan asumistuki on henkilökohtainen etuus, kun yleinen asumistuki on ruokakuntakohtainen etuus. Mutta jos me kerran siirretään yleiselle asumistuelle ensi vuoden alusta, niin miten se sitten voi olla niin, että tässä asiassa meitä kohdellaan niin kuin eläkkeensaajan asumistukilaisina, kun me kuitenkin ollaan yleisen asumistuen piirissä? Minusta se on aika omituista. Mun mielestä siinä on suoraan sanoen AMS. Siinä taas niin viilataan ihmisiä linssiin oikein huomioon. Tämän suojan piiriin tulisi noin 74 000 eläkkeensaajaa. Se on aika iso määrä. Mutta ruokakunnan muodostavista tuensaajista 0,6% tuki pienenee sen suunnilleen 120 kuukaudessa. Mutta 26% tuensaajista tuki kasvaa 10-40 euroa kuukaudessa. Tässä on sellainen asia, että mitä minä en ole kovasta yrittämisestä huolimatta, ja mä oon veivannut laskureita ees takaisin ja taas takaisin, niin minä en ymmärrä, että kenellä sen asumistuki mukaan nousee se 50. Ei siis, mä en ole löytänyt siihen vastausta. Tässä sanotaankin tässä hallituksen esityksessä näin. Muutoksen vaikutus yksittäistapauksessa riippuu pääasiassa eläkkeensaajan tuloista, asumismenoista ja kuntaryhmästä, missä asunto sijaitsee. Minä en sitä kuntaa löydä. Eläkkeensaajan asumistuen saajistahan suurin osa on yksin asuvia. Yksin asuvilla eläkkeensaajan asumistuen saajilla asumistuki putoaa 70%. Eli 70% niistä ihmisistä, yksinäisistä pieneläkeläisistä, että eläkkeensaajan asumistukea saa, niillä asumistuki tippuu. Tässä on sellainen, mistä oli puhetta tuossa jo aikaisemmin, sellainen, että suurin osa näistä pienellä eläkkeellä kärvistelevistä eläkeläisistä, niistä on suurin osa rakesia, siitä ei pääse mihinkään. Nyt kun lähdetään miettimään yksin elävien eläkkeensaajien tuloja, niin neljäsosalla yksin elävistä tulot on alle 800 euroa kuukaudessa. Puolella jo alle tonnin kuukaudessa. On täällä 4,5% yksin asuvia eläkeläisiä, jotka saa eläkkeensaajan asumistukea, ja tulot on yli 1600 euroa kuukaudessa. Asumismuoto tietysti vaikuttaa tuen määrän muutokseen. Jälleen kerran tällaisia ihan itsestäänselvyyksiä. Eläkkeensaajan asumistuen saajista valtaosa, eli 90, noin 171 000 eläkeläistä asuu vuokra-asunnoissa. Kun eläkkeensaajan asumistukea saa kaikkineen 190 000, eli 20 000 asumistuen saajaa asuu omistusasunnossa. Se on aika vähäinen määrä. Ja vuokra-asunnoissa tuki alenee tai päättyy kokonaan 70%, eli 118 000 eläkkeensaajalla. Eläkkeensaajan asumistukea saa 190 000 ihmistä, 120 000 pyöreästi on niitä, joilla tuki pienenee tai se lappaa kokonaan. Se on aika hirveä määrä. No, omistusasunnoissa asuu 9%, joissa omatukiasunnoissa asuu pari prosenttia.
Ja siellä nyt tuet on ollut aika pieniä, keskimäärin 50, ja niistä iso osa jää sitten pois. Sitten tämä kaikkein sekopäisin sosiaali- ja terveysministeriön lausuntopyynnöissään esittämistä väittämistä. Kuunnelkaapas tätä. Kaikkein pienituloisimmat eläkkeensaajat hyötyvät muutoksesta eniten ja häviävät vähiten. Jos minulta lähtee 130 euroa kuukaudessa, niin onko minä sitten se, jolta lähtee kaikkein vähiten? Minulla on kohtuukokoinen asunto, kohtuuhintainen vuokra. Ja, siis minä en kyllä tässä voita. Minä en tiedä kukaan voittaa. Nostakoon käteensä pystyyn, jos joku on sitä mieltä, että voittaa. Ja, meidän pitäisi olla ministeriössä ammatti-ihmisiä. Siis, niin kun, missä on taas järki? Ja eihän meillä ole halvoja tuota asioita. Et jos muuttaa jonnekin pikkukylään, meidän naapurikunnassa on, tai naapurissa on Artjärvi, missä on Salle. Siellä ei ole kirjastoa, siellä ei ole terveyskeskusta, sieltä ei tule busseja Orimattilaan apteekkiin, sieltä joutuu tulemaan tilataksilla tai jollain. Sieltä saa rivitalokaksion, 400 eurolla, mutta siinä rivitalokaksiossa on sähkölämmitys, jonka joutuu maksamaan itse. Ja kun ajatellaan, että talot on rakennettu 70-luvulla, niin voi lähteä miettimään, mitä maksaa suoralla sähkölämmityksen vuokralla. Voi olla, että 200 ei edes riitä. Sen verran ministeri on kuitenkin tutkinut, että se on todennut, että eläkkeensaajien asumistuen saajista naisia on 62%. Ja vanhimmissa ikäluokissa naisten osuus on huomattavasti suurempi vielä. Eli leikkauksen vaikutukset kohdistuu naisiin. Minä en ole feministi, enkä ole sovinisti, mutta minä en taas niin kuin oikein tiedä, miksi Sipilä ja Soini ja Stuppi inhoa naisia niin paljon, että niitä täytyy tässäkin asian sanan vastaan. Siis, niillä on varmaan aikainen akka tai ollut hirveä aihe. Äkäinen akka tietysti. Niin, se voi olla tai joku muu. Itse tunto. Mistä kolmatta vaihtoehtoa en kehtaa tässä sanoa. Äkäinen hellu. Onkohan muuten hallitus tullut ajatelleeksi sitä, että kun takuueläkeläisiltä pienennetään asumistukea 60 kuukaudessa, niin mun laskimen mukaan se on 720 euroa kuukaudessa. Eli se on vuodessa melkein yhden kuukauden takuueläkkeen per. Siis yhden kuukauden tulot. Kun nyt sovitellaan sitten asumistukeen niin kuin pieneläkeläisille niin kuin kohtuulliseksi. Siis kuka tässä maassa on valmis luopumaan kuukauden palkastaan tai kuukauden eläkkeestään? Ylipäätään niin kun se on 12 osa tuloista. Niin nyt täytyy sitten kaikkien olla talkoissa mukana, että eläkeläiset muuta kopeneeta. Hallitus on nyt sitten laskenut, että olisi suunnilleen 7 miljoonaa euroa se raha, minkä verran toimeentulotkin kasvaa tämän asumistukileikkauksen takia. Olen laskenut sitä summaa toukokuun lopusta asti, ees takaisin ja taas takaisin. Mä en pääse millään alle 20 miljoonaa euroa. En millään. Mutta hallitus säästää, hallitus tietää, mistä se nyt leikkaa. Meillä on ollut joukko ihmisiä, naisia, miehiä, nuorempia ja vanhempia, että ollaan lähetetty tuhansia sähköpostiviestejä eduskunnalle, ministereille, kansanedustajille, ministeriöihin, joka ikiseen mahdolliseen paikkaan, mitä ikinä keksitään. Oppositiolta on tullut pikkusen ymmärrystä, myötätuntoa, nyt apuakin. Paras oli yhden, nimeltä mainitsemattoman puolueen kansanedustaja, joka sanoi, että niin
On ihan epäreilua, että eläkeläiset saa isompaa asumistukea kuin opiskelijat. Et tässä täytyy olla tasavertainen, että opiskelijoille ja eläkeläisille kuuluu sama asumistuki. Eihän se ole reilua, kun toiset saa enemmän kuin toiset. Ja kansanedustaja unohti ihan kokonaan sen, että minä en kyllä ainakaan halua nähdä 80-vuotiaista, 90-vuotiaista ihmistä Hesburgerissa pöytiä pyyhkimässä. Ei se nyt oikein niin kuin kuulosta kohtuulliselta. Yksi asia, mikä on unohtunut, niin on alle 55-vuotiaat eläkeläiset, kun puhutaan pieneläkeläisistä. Kaikista asumistuen saajista on kolmasosa alle 55-vuotiaita eläkeläisiä. Ja nuoria eläkeläisiä, niitä nyt ei ihan hirveitä määriä ole, niitä ei ole edes satoja tuhansia. Mutta tämä asumistuen leikkaus tulee koskettamaan niitä ihmisiä tosi paljon, niin kuin se koskettaa meitä kaikkia. Mutta mä näkisin asian niin, että nuoren ihmisen elämä, ihan pelkästään niiden sosiaalinen elämä, vaatii ehkä 50 kuussa enemmän kuin mitä meidän ihan tarvitsee. Kyllähän meistäkin on kiva käydä kavereiden kanssa ulkona, jos joku maksaa sen. Ja mutta se nuoren ihmisen elämä on erilaista. Nyt kun noita nuorilta leikataan sitä asumistukea, eikä niistä kukaan huvikseen eläkkeellä ole, kyllä ne on ihan syystä. Niille jää. Oikeastaan ne jää sinne kämpäänsä pököhtämään ja syrjäytyy. Niillä ei ole lapsia, niillä ei ole välttämättä kauheasti sukulaisia, niillä ei ole sellaisia kaveriystäväverkostoja kuin meillä on. Niin siellähän ovat ja syrjäytyvät ja sitten yhteiskunta maksaa laitoshoitoa ja maksaa sitä tietyllä hoitoa. Näitä kuulijoiden saajista 12% on alle 30-vuotiaita. Ne on kaikki pieneläkeläisiä. Ajatelkaapas 25-vuotiaista ihminen, jolla on elämä edessä. Ja nyt se pakotetaan toimeentulotukiluukulle hallituksen asumistukileikkauksen myötä. Minkälaista mahtaa olla elämä 50 vuotta toimeentulotukiluukulla? Ei kuulosta kauhean hyvältä. Näistäkin ihmisistä iso osa olisi kuitenkin ennemmin tai myöhemmin kuntoutettavissa takaisin ihan, jos ei välttämättä nyt työelämää, niin ainakin järjestötoimintaa ja muuhun. Mutta telitään sinne asuntoihinsa, että olkaa siellä ja pelataan vaikka työtä. Jos ajattelee ihan alle 55-vuotiaiden köyhyysriskiä, se kasvoi vuosien 2000 ja 2008 välisenä aikana 36% 60%. Mitä nuorempana eläköidyt, sen pienempi sun eläke on ja sitä suurempi on köyhyysriski. Ja tämä on semmoinen asia, mitä meidän pitäisi kaikkien muistaa ajatella. Meidän joukossa on myös niitä nuoria eläkeläisiä. Meidän täytyy muistaa ajaa myös näiden nuorten eläkeläisten etua siinä, missä ajetaan omaa etua. No, mulla on 4 lasta, aikuisia kaikki. Ja jos mä ajattelisin jotakuta noista toimeentulotuen parassa kitkuttelemassa 50 vuotta, niin varmastikin tekisin asialle jotain. Jos en muuta, niin perustaisin vaikka torikoimia ja pistäisin sen reistan sinne töihin ja voimme toimeentulotukia. Että tälleen mennä. Pieneläkeläisen asemahan ylipäätään on aivan täysin onneton. Et ei siinä niin kun, mä oon saanut tuolta ihmisiltä sähköposteja ja Facebook-viestejä. Et siellä on ihmisiä, kelle jää ihan oikeasti laskujen, lääkemenojen ja asumismenojen jälkeen alta 100 kuukaudessa elämiseen, eli ruokaa. Siis MS-tautia sairastava ihminen muun muassa, jonka liikuntakyky on rajallinen, leipäjonoon pitäisi mennä, mutta kun sinne ei pääse ilman avustajaa. Avustajan saa hyvällä onnella 2 kertaa viikossa, jos oikein hyvä se päättää, mutta sekin maksaa. Sekään ei ole ilman.
Suurin osa leipäjonoissa käyvistä ihmisistä hän on eläkeläisiä. Tiesittekö sen? Minä kävin joulun jälkeen itsekin leipäjonossa. Siellä oli paljon iäkkäitä ihmisiä ja siellä oli paljon nuoria ihmisiä, jotka oli näitä iäkkäämpiä ihmisiä kuskaamassa ja auttelemassa. Mutta hei, sinne eletään hyvinvointiyhteiskunnassa. Se on ihan hyvä, että leipäjonoja on, mutta jos meillä kuukausittain käy 660 000 ihmistä, joista yli 30% on eläkeläisiä leipäjonossa, niin joku on aika pahasti pielessä tässä. Mä toivon, että me kaikki jaksetaan tapella, pistää hanttiin, kirjoitella äkäisiä kirjeitä ja sähköpostiviestejä, kirjoitella yleisen osastoihin, jopa ikiseen mahdolliseen paikkaan. Pidetään puoliamme. Pidetään niiden ihmisten puolia, jotka tällä hetkellä on pätkätöissä tai työttöminä, keistä tulee tulevaisuuden pieneläkeläisiä. Siis mennään sinne Helsinkiin uudestaan. Pidetään rähinä. Ei se välttämättä mitään auto, mutta kun nämä on kauhean tärkeitä tästä Suomi-kuvasta, niin ehkä se sitten saataisiin tähän kansainvälistä julkisuutta meidän köyhän eläkeläiset hyvinvointiyhteiskunnassa. Seuraava kerran otetaan kattilat mukaan. Tota, se Israelin malli itse asiassa on loistava. Kattilat ja paistinpannut ja padat ja kaikki. Minä ei ole päähän. Ei, mä kivaltaan ei saa yrittää. Ääntä pientä. Niin, mutta... Ei tietenkään. Uhkataan vaan. Ja siis mennään niitä ikkunoiden alle, johon on tulee soinnut. Nämä paistinpannut nyt naiset ovat tuoneet tämän aseen, että se on aivan ok, ei miehet olisi keksinyt. Niinpä. Ne on nimittäin yleensä, kun ei siinä paistinpannuhommassa lastaan ottavan apua. Vastaan ottava osa apua. Onko sulla kokemusta? Okei, ei mennä ihan yksityiskohtiin. Elikkä, oliko sulla Päivi? Kai ole. Niin, elikkä saatiin tosi tiukkaa asiaa tässä ja hyviä loppukehotuksia vaan.